Kattokaa sinen. Dude. Niin muuten ui. Ilmanvastus on pienempi kuin veden. Vittu, toi on kyllä absurdi näky. Kaksi jätkää ui täällä ja sitten yksi leijuu ilmassa tolleen chillisti. Vittu, kun se Jim tajus lähtee. Hei, kuka pöllii helikopteria? Mä kutsun artillerin tonne veteen. Tiikakas pää. So insane. Mä kutsun HE-iskun tonne.